Vittu. Se oli siinä. Ota vielä yksi. Ei. Kyllä mun pitää lähteä. Kello on jo isoa myöstä. No mut. 5 aamuyöstä, 6 aamuyöstä. Kyllä on pakko lähteä liikkua. Soitellaan huomenna. No, ok, soitellaan. Go. Thanks, bro. Thanks, bro. Mä? Ei, mitä? Mitä vittua? Kestä vielä. Serkku. Vittu te meluutte. Simp! Hengitys! Mitä täällä on käynyt? Me pelattiin ja sit Hilja tois kuollua. Vittu mikä veri löyly. Joo, on tosiaan rankkaa aikaa. Perhe on se pahin. Näinpä. Mitäs esitutkinnassa on selvinnyt? Ilmeisesti ampuu kaikki 13 muuta ja lopuksi itsensä. Itsensä? Entäs murha-ase? Ei jälkeäkään. Ei jälkeäkään. Mysteeristä. Onko ollut varma, että tuossa ei olekaan ketään muita? Koristeita ei ole liikuteltu aika äppäläistä. Ei varmasti. Rapussa on valvontakameroita. Valvontakameroita.
Hankala homma.